Tässä videossa mä esittelen teille 3 yleisintä virhettä, mitä tekee aloittelijat punneruksissa. Eli eka virhe, mitä mä oon huomannut aloittelijoilla, niin ne pitää niiden persittelijä ylhäällä, tälleen, ja tekee punnerukset tällä tavalla. Mutta jotta sä tekisit oikein, pistään persä vähän alemmas, että se olisi suorassa linjassa meidän vartalon kanssa, ja tästä tehdään punnerus. Eli toka virhe aloittelijoilla on se, kun ne on punnerusasennossa, niin niiden niskat on niskolla tälleen, ne katsoo ylöspäin. Eli niskat suorassa ja katsotaan sinne, minne punneretaan. Kolmas virhe, mitä mä oon huomannut aloittelijoilla ja aika monilla, on se, että ne pitää niiden kyynärpäät liian ulospäin. Eli tojen väärin. Oikea tapa on se, että kyynärpäät on noin 45 asteessa. Kommentoi alas, jos joku näistä virheistä oli sulle jo ennaltaan tuttu, ja heitä tiliseurantaan, jotta sä et missais part 2.